No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jonna Loksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tän video aittaa. No vitsi. Saakutti ku ei pysy. Ei tuu kamerassa. Niin, tää video aiheena on MP, Krista, Euro. No sanotaan noita yhtä rasittava akka ku Sanna Mari. Kuulema. Krista, minä mä eilen luin Facebookista, että Krista, Euro ja muut on pelotellut kansalaisia johtuen koronasta. Tai siis aina Krista Kiuru on aina pelotellut ihmisiä koronalla. Niin. He nyt aina ottaa rokotetaan, kun yksi on mennyt pelottelemaan. Siis ihan ärsyttävä akka. Mun mielestä. Nyt ärsyttävä kuin Sanna Marin. Et. Niin, mun menee hermoseen Kiuru, kun syötään koko ajan jotain hänen pölyä koronasta. Et. Joo, en mä aina tykkää Sanna Marinista ollenkaan. En vaan tykkää siitä kyseisestä ihmisestä nimeltänsä Krista Kiuru. En edes tajua, miten tommonen valehteleva akka saa lapsi. Ja vielä kehtaa pelotella ihmisiä. Voi, voi. Nolla kautta nolla on Krista Kiuru. Joo. Sori nyt vaan. En tykkää ollenkaan. Siinä. Kyseisestä ihmisestä.
nyt se ärsyttävä kuin Sonnanmari, mutta joo, tämä video taitaa olla nyt tässä, se on moro. Ei ole pakka katsoa, mutta kiva, jos haluat nähdä hauskoja videoita. Joo. Tilaa kanavaa.